Nopea oppimäärä pituusmitan kalibrointiin. Syötetään yksi jonkun määrän mittainen pölli tuosta ja pyydetään isäntää mittaamaan pöllin pituus. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäiseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Sieltä tulee tuon kärryn takaa. Tämän päivän kone. Linkku valmetti 6550 tai sinne päin, en muista enää. Kronoksen kuormaaja ja Nisulan 400 kompikoura. Siihen laitettiin tuo kuormaimen hallinta uusiksi ja Nisulan motomytin mittalaite päivitettiin. Yritän olla olematta eessä tässä. Toista päivää meillä meni tuossa hommassa ja pitää sanoa, että Nisulan huollolle kiitokset. Sahan kontrolli, anturi ja pinnin järjestys oli mysteeri ja käyttöjännitteet, niin homma pelaa. Oliko Tuominen, kun siellä oli puhelimen päässä, niin suuret kiitokset hänelle. Lähdetään tonne mettään päin. En mä oikeastaan tiedä, missä täällä mettää on. Pitää mennä kysymään. Karautas, hetkinen. Oliko se muuten se kellunta päällä tuossa kuormaajassa vielä? En tiedä yhtään kaivaa. No ei varmaan sit ollut. Eikö se pistänyt vastaan? Ei. Siellä on varmaan joku sokkiventtiilit sit laitettu. Voisiko olla? Joo. No ei se mitään. Kyllä se kuntoon saadaan. Joo, nyt mä testaan. Joo. Joo. No, mitä hitaat siinä näkyy, niin sitä alkaa. Joo. Mennään sinne. Mä liimaan kameran tonne jonnekin takaikkuun. Meillä on vielä kaapelit täällä ja sivuverhoitut laittamatta. Käännön vapautus päälle. Toivotaan, että se on nyt vapaa. Oikea kahva kellunta. Kellunnan venttiili menee virtaa. Onkohan se nyt vapaa? Mistä sitä tietää? Kuormaaja on tuolla nokalla, niin sitä ei tekisi mieli käännellä linkkua ilman, että käännössä on kellunta vapaana, että se tuolla liikkuu. Sitten meillä on vaihe sisällä. Otetaan M. Tuostako se toimii tuo suunta? Joo. Kokeillaan toimiiko nuo taakse jo laitteet. Ei toimi. Ne mun pitää vielä kytkeä sieltä. Ei se mitään. Mennään näillä. Kyllähän se ihan hyvin tossa taitaa. Tuo kellunta. Kellunta toimia. Kai. Ei mitään hajua, toimiiko kellunta vai ei. Toivotaan, että toimii. Ohjaus toimii, mutta väärään suuntaan. Eiku hetkinen. Ei toimi, tonne suuntaan toimii. Ei käynyt toiseen suuntaan, minkä takia? Onko sieltäkin sähköpäätö rikki? Älä sano, että on taakse ajo laitteiden ohjausventtiilissä sähköpäätö rikki. Kyllä saattaa olla. No. Niin jotenkin. Joo, se pitää vaihtaa tuo viimeinenkin sähköpäätö tonne venttiiliin. No se on. Onneksi tuli haettua niitä kaupasta. Danfossin venttiilit on vähän semmosia, että aina niitä saa sähköpäätöjä vaihtaa, niin tässä koneessa varsinkin nyt oli vähän synkkää, että kuormaajaventtiiliin tuli vaihdettua 2 sähköpäätyä ja onneksi kävin kaupassa hakemassa varmuuden vuoksi vielä 3, koska nyt vähän pahasti näyttää, että runko-ohjaus vaatii 1. No, mä en tiedä, kyllä se periaatteessa vähän niinku toimii, mutta vain toiseen suuntaan. Ei, kyllä se toimii toiseenkin suuntaan. Hetkinen. Onko se on-offi venttiili? Ei se on-offi voi olla. Välillä toimii, välillä ei. Se taitaa olla vaan häiriö, että täynnä tuo.
pärinästä välillä toimi välillä. Se oli kyllä vähän niinku... Yritin liitäntöä irti, niin kyllä se sen verran irvistikin se päätyi, että en ihmettele yhtään, vaikka olisikin vähän niinku vaihon tarpeessa. Huvittavaa ajalla, kun yrittää, että joo, ohjaa pikkuvipusta ohjausta, niin välillä toimii, välillä ei. Ja ratti onneksi kyllä voittaa sen, mutta käydään nyt kokeilemassa tuota nisulan toimintaa. Mitään liikkeitä ei ole säädetty. Kokeiltiin vaan, että kaikki terät liikkuu, tiltti toimii, saha tulee ulos, rullat pyörii, mutta ei ole mitenkään säädetty. Mitalle ajosta ei ole tietoa ja oikeastaan karista suunnastakaan ei ole tietoa. Että hetken aikaa sinne menee pari puuta yritetään tuossa ottaa. Niin katsotaan miten meidän käy. Tuoltahan me saadaan, mennään tonne mettään. Sehän pitää perää edellä sinne mennä. Näin minä väittäisin. Otetaan se tuosta, tuo pieni puu, aloitetaan sillä. Kyllä, otetaan tuosta ensimmäinen. Joo. Tuosta kellunnasta nyt ei ole oikein tietoa, että toimiiko se vai toi. Mä en oo tottunut tämmöseen itekin valmettiin ollenkaan. Jätetään se siihen. Meneekö tässä jarrut automaattisesti päälle? Varmaan. Niin, täällähän oli se jarru. No niin. Kuormaaja toimii nokkapumpulla, jossa on tuo... kumpaan suuntaan se kääntyy? Kummin päin. No, sehän... Letkustahan sen näkee. No eikä näe. Minä oletan, että se kääntyy tänne vastapäivään. Ehkä nämä liikkeet kannattaisi säätää nyt heti tähän alkuun. Ei, niin mulla onkin se kellunta päällä, sen takia se ei käännykään. No niin, se oli hyvä tieto, että kellunta toimii, joo. Mutta toivottavasti se lähtee, kääntyy tänne päin ympäri. No letkut ehkä vähän näyttää siltä, että se olisi tänne tarkoitus ottaa. No, otetaan vähän kierroksia. Jatke toimii väärään suuntaan. Kaikki liikkeen nopeudet pitää säätää tuosta. Saanko mä sen tuosta läheltä läheltä kääntymään, ettei lähde puu mukaan ja letkut ei jää. Sitten laitetaanpas jotain kierroksia tähän pysyvästi. On tää melkoista, kun ei ole tottunut tämmöiseen koneeseen. No mihinkäs koneeseen minä olisinkaan tottunut, kun ehkä omalla valmetilla tuota ajettua oikein muilla. Mikä siellä ottaa kiinni? Ja. No niin. Sitten säädetään näitä liikkeitä nyt heti ensi alkuun. Joo, pikkuhiljaa. Mä vähän säätelen nämä liikkeet jo heti. Taakse jo laitteissa on varmaan... Ui! Hetkinen. Tuo piti olla väärinpäin, noin. No, niin pitää aina hyvin mielellä, kun alkaa harjoittelemaan. Ei vähän sekavaksi lumimehtää mennä tekemään, ettei kukaan näe sitten. Niinpä. Noin. Sitten otan vaikka taitto. Miten päin mä tän laitoin? Aika ärhäkkäästi liikkuu kyllä. On, kyllä liikkuu. Aika iso pumppu tuolla on tuolla nokalla. Joo. Maksimi öljytilavuus siellä. Ei näissä tarvi kyllä. Taitossa ei ihan hirveetä vauhtia tarvii olla ennen tässä hakkuuhommassa. Oli mukavia tehdä, kun se on rauhallinen. Niin jo. No, käännössä on ilmeisesti aika paljon pienempi kara kuin tuolla tuossa taittosylinterissä. Tänne tarvitaan sitten vähän isompia virtoja. Se on melkein varma, että jos ei näitä heti alkuun säädä näitä liikkeitä, niin sit se on jossakin tuolla kuusessa tai ikkunassa. Rotaattoria me ei voida säätää, kun se on tuolla
Joo, se on on-offi venttiili, niin muuta vaihtoehtoa ei ole kuristaa linjaa sitten, jos haluaa rajoittaa. Sitten meillä on kouran toiminta. Oi, käännellä on liikaa vauhtia. Mitenköhän tuo etuakselin lukko? Onkohan se ollenkaan niinku... Niin paljon tuli kytkentöä tehtyä, että noista vanhoista ei tiedä. Taakse laitteet mun mielestä ei pelittänyt. Niin se voi olla, että mä oon kytkennyt niitä virrat pois, niin voi olla, että lukkokaan ei toimi. Niin, joo. Pystytäänkö me testaamaan sitä? Käännetään puomia sivulle niin kauan, kunnes kone kaatuu, niin tiedetään, että toimiko se vai ei. Jos mä vähän rytkytän tästä. Joo. Hakataan varovasti, kohta mennään takaisin talliin selvittämään, mitä mä teen taakseajolaitteille, kun ne ei tunnu pelittävän. Mutta jos tää kouran toiminta nyt täällä mettäsallissa saatais katsottua tästä, otetaan vähän kierroksia vielä, niin on mukavampi käyttää, ei jurnuta niin kovasti. Koura toimii yksipaineisena systeeminä, että siellä on tosiaan vain yksi painetaso. Joo, ottaa aika paljon tehoa koneelta. Nyt kuulostaa hyvältä. Pitää olla vaan riittävät kierrokset. Itse asiassa, nythän mä muistankin, meidän pitää tehdä niin, että kun syötetään puuta, niin takaterien kevennä syöttäessä molempiin suuntiin, mutta joo, tossa onkin muuten vielä parannettavaa. Tulee vielä pitkä päivä tästä, kun näitä säädetään kohdilleen kaikki liikkeet. Se on lähinnä tuo noitten... Oho. Minkä takia se otti niin paljon tehoa, että... Katkaistaanpas virrat tuosta mittalaitteesta ja... Saadaanko me sitten kone käyntiin? Mikä siellä pärisee noin kovasti? Se sammuhan sehän sammutaan sen voiman puutteeseen. Niin teki. Toisaalta en tehnyt muuta kuin puristin kouraan. Se tankkaa. Eikö tarvii ilmata? Loppuko meitä aine? Se on 2 tankkia. Joo. Katsotaan, että ei tuolla ole hydrauliikasta mitään pyyntiä. Joo, noin. Joo, ei meidän montaa puuta tarvii ottaa, että se näkee. Mennä tosta vaan. Joo. Pitää se nähdä, että ajaako se mitalle. Kyllä. Ja meidän pitää kalibroida mittakin. Niin, nimenomaan. Pitää mennä me. Nythän on semmonen, että me ei tarvita tohon takateriä. Ootas hetkinen. Mitenkäs tuossa on nuo kahmariterät tuohon niinku kuormaukseen, niin mä nyt mietin mitenkä niiden pitäisi toimia. Tuohon pitää tehdä vähän lisää. Hyvä, palataan kohtaan siihen. Mä jo ehdin kuvitella, että mä tein jotain tyhmyyksiä. Paineet meni tappiin tai jotakin muuta, mutta eihän siinä ollut muuta kuin aine vaan loppu. Mutta katsotaan tämä nyt. Mehän otetaan sinne kevennysaikaa aika paljon tonne noille kahmareille. Ei syötetä. Joo, tuossa noin. Se voisi jopa toimia aika hyvin nyt. No kahmarit ei saa puristaa puuta silloin kun syötetään. Joo, ja tuolla tiltin nostoaika on liian lyhyt. Eli kun tiltti nostetaan, noin, nyt se toimii hyvin. Sitten kokeillaan ottaa puusta kiinni. Pienimmästä puusta aloitetaan. Ei, mulla jatke toimii väärinpäin. Aina se menee sekaisin, kun mitä enemmän ajattelee, niin laittaa se aina väärinpäin tuohon. Ihan kuormaa ottaa koneelta, mutta ihan hyvin se toimii. Ja sitten joo, hidas syöttö toimii, nopea syöttö toimii hyvin. Ei terien tarvii nyt. Pituus menee väärään suuntaan, siitä se johtuu. Noniin. On vähän pieni puu pituus mitan säätämisen, mutta hyvin syöttää. Ihan älyttömän hyvin syöttää puuta tämä vekot. Sitten nopea oppimäärä pituusmitan kalibrointiin. Syötetään yksi jonkun määrämittainen pölli tuosta ja pyydetään isäntää mittaamaan pöllin pituus. Ja me syötetään se tälle koneelle. Ja pituus oli tasan.
No niinhän mä yritinkin. Tasan 2 metriä. Eli tuossa noin. Ja 55 milliä oli tuo. Joo, 25. Eli mikä on pienin puu, mitä se pystyy syöttämään? Syöttääkö se käytössä kaiken läpi? Menee melkein pölpittiasti melkein. Käsittämätöntä. Niin. On kyllä hyvä koulu, pitää sanoa. Laitetaan käytössä 0 pienimmäksi mahdolliseksi puuksi, mitä voidaan syöttää. Ei meina. Paine. Miten se ottaa niin kauheasti tehoja tuolta koneelta tää veko? No, kysytään isännältä, onko se ennen ottanut samalla tavalla. Sillähän siitä selvitään. Hyvin syöty. Vähän sen voidaan etuterien kevennysaikaa lyhentää. Kevennys 9 sekunnin sadasosaa voisi olla aika hyvä. Ja ei hyvänen aika se saa. Miksi se ottaa noin paljon tehoa? Kumpikin aivan älyttömästi vie voimaa. Niin. Kun tuo kone on väkeväinen, niin pistää nuri polvilleen. Onko se ennen tehnyt noin? Ei se noin paljon. Käykö se nyt kaikilla pytyillä? Oliko paljon kierroksia siinä koneessa? Joku 1700. Joo, niin on niinkin paljon, niin se kyllä pitää jaksaa. Sähkössähän kaikki venttiöitä on-off-keloja. Niin, Ja sekin on on-off-kelaa tuolla, että kun me lyön paineet päälle, niin paineet on päällä. niin. Niin hydrauliikka ottaa sen verran tehoja, mitä siitä tulee. Eikä tämä moottorikaan kylmää, että kyllä se mun raaka mustan pelivän pölläyttää, että kyllä se voi läpöäkin saa. Niin. Ei se Koko koko ajan. ajan löydään lisää vähän rinkiä siinä. Tuo on 100 kierrosta, niin kato mulla. Lisää vaan, sillä kaikki ratkee. Ja eikö se saa ainetta? Siinä polttosorttimet uudet ja letkut ja... No, kuulostaa siltä, että ei saa ainetta. Se oli tyhjänä tuossa. Onko niin täynnä tankki? Mikä että se voisi olla? No siirtopomppukin on ihan uusi. Joo, ilmaa. Ja näin kauan pelaskin tuota tänne niin. Niin. Se kun olisi hyytynyt siihen keskelle tietä, se olisi ollut kiva. Joo, mielenkiintoista. Kotimainen valmetti puikko. Kotimainen kone, kotimaiset ongelmat ja kotimaiset ratkaisut. Kyllä tää kangistuu tää pomppu. Kyllä tää polttoainetta on tähän. Niin jo. Ja sehän olisi tyhjää vasta tyhjää. Se olisi tukossa tuo alkuun. Ja kyllähän sieltä nyt kierroksia kuitenkin lyö. Ei siinä ei ollut vaikeuksia. Mahtavasti pölläyttelee mustaa, niin kyllä se on sellainen poltto. Niin. Mutta siis selkeästi joku muuttu meinaa. Niin no, äskeinen puu oli pienempi, se ei pistänyt vastaan yhtä paljon kuin tämä. Paineethan sieltä kyllä voisi mitata, kuinka paljon sieltä tulee. Kuinka paljon nokkapumppu ottaa tehoa. Moottori antaa melkoiset voimat tuolla kierrossa. Niin jo. Mut kyllähän se toisaalta hyvin sylkeekin tuota puuta. Että... Hyvin pelaa, siinä on hiassa nopea syöttö pelaa. Joo, pelaa. Pistetäänkö käyntiin? Joo, se käynti. Vaan Ei siellä kyllä nyt ainetta ole ollut. mikä siinä? Pitääkö vähän pumpata? Sieltä se lähtee. Joo. Se ilmaantuva. Onko se ilmaantuva, kun se käy? No luulis. Otetaanko näyttää pohjaa vaan? Joo. 5 menee käyntiin. Nyt se syöttää oikein hyvin. Oho, väärä liike. No niin. Että... Joo, ja tossa kun se tiputti alas, niin löi heti virrat poikki. Eli hydrauliikaltakin otettiin pyyntö pois, niin kone silti hyytyi. Minkä takia se valtavaa veätykseen se sammuu? En tiedä. Musta pilvikolla on ihan kauhea. Jos se saa ainetta eikä pala, niin se ei saa ilmaa. Se, Mutta toisaalta nyt kun se on sammunut, niin ei taida enää lähteä käyntiin. Nyt polttoaineen letkussa ei sitten oina. Niin. Mä tarttaan.
Outo homma. Kuinka se on tulla taistella tuohon? No nyt olisi semmonen homma, että tippuu taso alaspäin. Kierrokset hyytyy vaan. Joo. Ei oo. Otapas. Nyt oli sähkökin pois. Paineet tippuu tuolta. Mitikään on pohjassa. Joo, ei oo varmaan tehoja ollenkaan. Jos mä nostan kuormaajaa, niin sen se jaksaa tehdä, mutta Joo, heti kun laittaa sillä... nokkapumpulta paineita yhtään, niin Joo. siitä se ei taida jaksaa. Joo. Joo. Ja nyt ei jaksa edes nostaa enää kierroksia, vaikka kaikki pyynti on pois. Joo. Se ei saa ainetta, se ei taida saa. Päätös loppu. Tehdäänkö sillä tavalla... Mä saan ton mitalle ajon tästä säädettyä tällä pöllillä. Joo. Niin. Saattaa vaatia, että joku pumppaa tuolla samaan aikaan, että tehot riittää. Niin jo. Niin. Mutta mä säädän sen mitalle ajon tässä. Samalla tuo pituusmitta saadaan kalibroitua. Paksuusmitta on semmonen, että sille tarvii vaan sitten syöttää paljon eri kokoisia pisteitä ja opettaa sitä. Niin, joo. Sitten tää taakseajo laitteet mun pitää tarkistaa kytkennät. Niin, joo. Niin jos saadaan mitalle ajo tässä nyt kuntoon, Joo. niin ajetaan sitten tallille ja mietitään nämä kytkennät. Niin joo, joo. Tämmöistähän tää on aina. Yllätyksiä täynnä ja sehän onkin homman suola. Kuinka se voi olla tankkiin menevä putki tukossa? Onhan kaikki mahdollista. No tehdäänpäs niin, että mä tarkistan kytkennät tässä. Otetaanko vähän valoja pois? On ne siellä 20 pakkaa. Juu. Pari plussaa. Säästää vähän akkuja. Joo, antaa isäntien ratkoa tuo polttoaineen saantiongelmat. Mä ährään täällä sillä välin. Polkimet pitää saada pelittämään. Ja... No tehdään yksi asia kerralla, kuten se sitten mieleen tulee jossakin vaiheessa. Mistä löytää itsensä röyhdyttämästä. Pylly pystyssä. Noin, niin täällähän pitäisi nyt olla jonkunlaista jännitettä. Ruskea on toinen signaali ja vaaleanpunainen on toinen signaali. Sininen ne myös ja musta yhdistää ne. Oho, melkoinen kytkentä. Niin, sehän muuten voisi olla sillä, että kun on seisontijarru päällä, niin näistä jompaa kumpaa kun painaa, niin se kytkee myös jarrun pois. Ensin seisontijarru pois päältä ja sitten suunta päälle. Niin, molemmat polkimet tekee vähän niin semmoisen yhdellä painalluksella 2 toimintoa. Niin. Siinä meni pari tuntia rattosasti. No niin, joo. Aurinkokin ehti laskea, mutta mä ratkaisin täällä ongelma. Oli sähkömiehen kytkennöissä taas. Ai sekä on jo. Tää oli sähkömiesvika. Joo, siitä. Mikä siellä oli? Suodati oli liian hyvä, niinkö? Ei ole ihan varmaa, mutta toivottavasti Täällä se on esisuoriti. Esisuodati oli liian tiheä, ei tullut nestekään läpi. No, pistetään kone takaisin tulille, jos se aikaa toimisi, että saadaan edes 1 puu tosta puitua. Siellä olikin taakseajo laitteissa, niin ehkä se kannattaa vielä kokeilla, että ne oikeasti toimii. Ja niin, penkkikatkaisija olikin johdotettu tuolta vanha ohjausjärjestelmä Danfossin keppien kautta ja tommosen relelaatikon kautta, niin totta kai se siinä on sitten. Nyt kun mä painan pollintan, mitä käy? Liikkuu. Yes. Taksijalaitteet pelittää. Niin se oli sieltä vanhassa ohjausjärjestelmän kautta kierrätetty, niin tietenkin kun mä olin repinyt kaapeleita pois, niin se tietenkin jäi sitten toimimatta. Mittalaite päälle ja se pitäisi lähteä siitä. Joo, oliko meillä puukourassa siellä vielä? Upsista.
Noin. Yritetään sitten. Mitenköhän nämä kahmarileuat? Tää pitää miettiä jotenkin hyvin, miten ne saatais toimia, koska niillä olisi tosi hyvä nyt napata tuo puu tosta maasta. Ei mennään mitään. Noin. Otetaan vähän paremmin. Nyt se jää paremmin. Sitten. Noin, ja sitten me halutaan miettiä mitalle ajo, eli minä säädän vähän täältä syöttöön tommoset säädöt. Me valitaan. Ei, meinas mennä kyllä nyt auton kylkeen. Joo. Otetaan suutiksi. Lehtipuu. Tehdään tästä lehtipuu, koska... Noin, sehän ajo... Hetki, 420 oli tavoite, 420 ajo sillä yhdellä heitolla. Sehän on hyvä. Ja jos mä nyt yritän uudestaan tästä hakea... Oi, että se ajaa täydellistä ja pituuteen. Noin, se on hyvä. Testit jää taas kerran aika lyhyiksi tässä, mutta pitää kyllä sanoa, että on kyllä vaikuttunut tästä nisulan kourassa, kun se ottaa ihan pienikin puu, mutta semmonen asia, mikä meidän tarvii tehdä on tuo, että pystyy pelkkiä noita kahmareita napsimaan, niin saa puun otettua maasta. Nythän voi noita taakseajolaitteita kokeilla. Niinku ihan oikeesti kokeilla. Se on vaan vähän vaikeeta, kun hytti on täynnä kaapeleita. Joo. Mikä jottei? Sehän toi. Itse asiassa nyt pitää myöskin kokeilla tuo, että toimiiko tuo etuakselin jäykistys vielä. Ja sitten kun se on tossa, niin me puidaan tavoitemitta 4-2 puu. Ja siihen se meni. Hyvin toimi. Tosta ei tule täyspittiä, niin mennään vaikka käsisyötölle. Noin. Joo. Hyvä. Katsotaan vielä tuo etuakselilukon toiminta ja sen jälkeen tää alkaa olemaan sillä, että vaihdetaan kuskia. Katsotaan. Mennään vähän mettään ja kaadetaan tosta yksi koura auki. Meillä on liian vähän kierroksia täällä koneessa taas. Olisiko se siinä? Siihen saatiin. Mä en saa nyt oikein muuta kuin kaadettua sen tonne noin. Ja ei haittaa, ettei mene videolle mitään, kun en minäkään näe mihin pääsin. Missä se pää meni? No niin, sieltä se tuli. Oho. Noin. Joo. No niin, sellaista. Myöhäiseksi meni tämäkin ilta, mutta toimiva kone tulee. Vielä viimeistely ja verhoilut kiinni. Mikrofonikin meinaa lentää lattialle. Siellä on joku ollut hajalla. Ai tässä valossa kyllä enää mitään kuvaa. No, se on, ei kestä kato päivävaloa tällaiset työkatoja. Niin. Kun ei nämäkään toimi. Kaikki vastustaa, Saha vaan puoltaa yksistä. Niin jo.